Tervehdys Opetushallituksesta. Tällä videolla me kerromme, millaisia kansainvälistymismahdollisuuksia Erasmus Plus-ohjelma tarjoaa aikuisten oppimisen parissa toimiville organisaatioille. Erasmus Plus-ohjelmassa on 4 painopistealuetta, jotka ovat osallisuus, vihreys, digitaalisuus ja yhteiskunnallinen osallistuminen. Erasmus Plus-ohjelmaan osallistuminen halutaan mahdollistaa yhä useammille yksilöille ja entistä laajemmille kohderyhmille. Osallisuudessa painottuu mahdollisuuksien tasa-arvoisuus myös niille aikuisoppijoille, joilla on muita heikommat edellytykset osallistua kansainväliseen toimintaan, esimerkiksi sosioekonomisesta taustasta, koulutuksen tasosta tai vammasta johtuen. Liikkuvuushankkeiden yhteydessä puhumme avaintoimi yhdestä, eli KA1:stä. Näissä liikkuvuushankkeissa henkilökunta ja oppijat voivat osallistua kursseille tai opetusjaksoille ulkomailla tai vaikkapa käydä tutustumassa toiseen eurooppalaisen organisaation toimintaan. Oppijoiden liikkuvuus on kohdennettu henkilöille, joilla on muita vähemmän mahdollisuuksia osallistua kansainväliseen toimintaan. Akkreditointi puolestaan on suunnitelmallista, monivuotista ja strategista kansainvälistä toimintaa, jossa aikuiskoulutusorganisaatio voi hakea monivuotista rahoitusta liikkuvuustoimintoihinsa. Yhteistyöhankkeet on sijoitettu avaintoimi kakkoseen, eli me kutsutaan niitä KA2. Yhteistyöhanke voi olla pienimuotoinen kumppanuushanke, joka on tarkoitettu sellaisille hakijoille, joilla ei ole aiempaa kokemusta Erasmus Plus-hankkeista. Tarvitset vain yhden partnerin jostain toisesta ohjelmamaasta. Kumppanuushanke on laajempi ja se on tarkoitettu vaikkapa opintokokonaisuuksien tai opetusmateriaalin kehittämiseen. Partneriryhmässä on vähintään 3 organisaatiota 3 ohjelmamaasta. Erasmus Plus-ohjelman mahdollisuudet ovat tarjolla monenlaisille aikuisten oppimisen parissa toimiville organisaatioille. Opetushallituksen aikuiskoulutustiimi auttaa teitä kaikissa Erasmus Plus-ohjelmaan liittyvissä kysymyksissä. Me järjestetään infotilaisuuksia ja webinaareja sekä hankkeen valmistelu- että suunnittelutilaisuuksissa. Me tullaan myös tosi mielellämme teidän omiin tilaisuuksiin kertomaan ohjelman mahdollisuuksista. Meidän verkkosivulla on kattavasti tietoa Erasmus Plus-ohjelman mahdollisuuksista. Ja meidän lisäksemme meillä on upeat alueelliset tiedottajat ympäri Suomen niemen, jotka auttavat teitä hankkeen haku- ja suunnitteluvaiheessa. Saat meidän tiimin kiinni sähköpostiosoitteella erasmus.aikuiskoulutus@oph.fi. Kannattaa myös liittyä meidän sähköpostilistalle, niin saat aina aikuiskoulutuksen ajankohtaiset tiedotteet. Niin et usko nyt jo sitä, ja pistä hakemus vetää. Se on hyvä ajatus, Erasmus. OPH-tyypit sua jeesaa.